Tiesitkö, että Parikkalassa on kokonainen puisto patsaille? No, minä tiesin, mutta ensimmäistä kertaa kävin siellä nyt juhannuksena. Tämä upea patsaspuisto on Suomen tunnetuimpiin itetaiteilijoihin kuuluvan Veijo Rönkkösen elämäntyö. Tästä puistosta löytyy noin 500 patsasta ja noita laattoja myös, joita pitkin tuolla kävellään, niin niitäkin oli 3000. Ja tosiaan, niin kuin otsikko kertoo, tämä on patsaspuisto, joten siellä kuljetaan tämmöisessä ihanassa puistossa, joka on täynnä patsaita. Ja nämä patsaat on upeita. Ne on ehkä vähän myös karmivia, mutta todella upeita. Veijo kuoli jo 2010, joten hän ei ole enää tätä ylläpitämässä, mutta nykyään tätä ylläpidetään sitten ja tuonne pääsee vierailemaan pientä pääsymaksua vastaan. Ja toi on kyllä todella kiva kesäkohde, koska siellä on ihan maagista kulkea tuommoisena kauneina päivänä ja tutkia noita patsaita. Yhdellä kertaa ei mitenkään kerkeä ottaa sisään kaikkea, mitä sieltä löytyy. Patsaiden lisäksi siellä on ihania soppeja. Tässä on tämmöinen salainen puutarha ja siellä tämmöinen ihana vesikohde, jossa on lumpeita ja ulpokoita ja se oli tosi seesteinen ja kiva tunnelma. Ja aika lämminkin oli, kun oli aurinkoinen päivä. Sisääntulon luona tai poismenon luona on tämmöinen joogaavien miesten rykelmä. Ja nämähän oli hänen oma kuviaan. Mutta tervetuloa puistoon viihtymään.